Okei, nyt tää Tom Kokko, se hakkas se tiskijukan sinne vitu pyykkihuoneeseen. Niin se luuli, että se sai, tietysti, se mainetta takas. Ja niin poispäin, niin kuin se saikin, tietysti, sit vankilamaailmassa sen gangsta-mainetta takas. Ja sit se rupesi haslaa mukaan siellä niin kaikkien vanhojen konnien kanssa. Se yksi konna, silloin se oli rikas, suosittu konna, OG. Se rahoitti sen musiikkibisneksen. Se antoi sille rahaa, se lähti siviiliin, tietsä. Että se, tietsä, se myy ne dopit ja ottaa ne rahat, nauhoittaa musiikkia, tietsä, studiolla, maksaa niitä studioaikoja, tekee albumin, okei? Jätkät luotti siihen, ne usko siihen, tietsä, ne antoi sille rahaa. Mitä Tom Kokko teki? Tom Kokko otti ne rahat ja veti ne ohi. Ei ikinä vastannut puhelimeen, vaihtoi numeroja ja katosi. Tästä muun muassa Immu puhuu hyvin paljon sen kirjassa. Okei? Se puhuu tästä tyypistä, just tästä tilanteesta. Okei? Nyt miksi mä teen Tom Kokosta jakson? Okei? Se johtuu siitä, koska mä luin lehteä ja mä löysin tämmöisen artikkelin kuin Vantaan homohakkaajan Helsingin Sanomien päivän timantti. Okei? Helsingin Sanomat julkaisi tänään verkkopalvelussa uusinta viime kesäisen timanttijuttunsa. Väkivaltarikollinen Tom Kokosta. Juttua mainostetaan lehden verkkoversion etusivulla yhtenä lehden parhaista timanttijutuista. Muun muassa Tom Kokko oli Mad Venturesin jaksossa, hip-hop-jaksossa. Se oli Vantaan tutkintavankilassa siihen kohtaan esittäytyä räppäs. Oli suomalaisen TV:n, niin kuin tuli julki. Samaisessa etusivun mainosbannerista lehti markkinoi tilaa ja tarjoustaa tunnuslauseella faktoille on nyt suurempi tarve kuin koskaan. Okei? No tästä tulee niinku se lehtijuttu, että nykynuoriso, mihin suuntaan ne on menossa, miten hulluja ne on ja mitä ne tekee. Ne luulee, että elämä on leffa tai GTA, Vice City, joku pleikkaripeli. Ne tekee ihan älyttömiä vaarallisia juttuja, tosi vakavia. Mihin nämä nuoret on menossa? Miksi nämä on näin hulluja? Miksi ne on näin vaarallisia? Maan ykköslehti kehuu tätä rikollista Vantaan Shakespeareiksi, koska tämä odottaa lopullista tuomiota Vantaan vankilassa. Okei, se on nyt vankina. Tästä on kirjoitettu juttu. Miksi lehti julkaisi ja toistamiseen timanttijuttuna tämän tarinallisen artikkelin, jossa kylmäverinen homo hakkaaja pyhitetään herkäksi kaunosieluksi, suureksi taiteilijaksi ja häkkii suljetuksi restuaksi, come on boy. Äijä rikkoo sääntöjä, vittu kidnappaa ihmisiä, sitoo ihmisiä ja ryöstää niitä, tiedätkö, ja homoilet vittu homoikaa ja silti, tiedätkö, saat mukaan pyhimys. Peace, vittu vastenmielistä. HS:n timanttijutun leima ei takaa jutun laadusta tai yhteiskunnallisesta merkittävyydestä mitään. Julkisuudessa olleiden rikos- ja oikeudenkäyntikuvan perusteella Tom Kokko on paantunut ammattirikollinen ja hakkaaja, jolla ja jonka rikoskumppaneille homoseksuaaliset miehet ovat ihmisroskia, joille saa tehdä mitä haluaa. Koska he ovat homoseksuaaleja, tällä hetkellä syyttäjä vaatii Kokon julistamista erittäin vaaralliseksi henkilöksi ja tuomitsemista yhdistelmän rangaistukseen, eli pyttyrangaistus. Siinä lusitaan päivästä päivään ilman mitään mahdollista ehoalaseen. Mutta kyllä siinä pääsee koevapauteen ja niin poispäin kuntouttaa itseään siviili, koska se on niin pitkä aika. 6 vuotta päivästä päivään. Se on tarkoitettu vakavan rikoksen uusijalle. Eli jos sä teet 3 törkeitä väkivaltarikosta, sä saat automaattisesti melkein aina pyttytuomion. Sitä annetaan pidettävänä erittäin vaarallisena toisen hengen terveydelle tai vapaudelle. Yhdistelmän rangaistuksessa ei ole mahdollisuutta päästä ehdonalaiseen vapauteen tai valvottuun koevapauteen. Kaikki tästä nyt lehti puhuu siinä, niin ymmärrät se, kuunnelkaa. Kaikista helpoin tie on syyttää lasta ja paska. Kaikista helpointa on väittää toiset puolesta. Ja siitä piti valtiomme huolen. Virheet nuoren paperille laitetaan. Mitä valtio tekee, sitä vaan vaietaan. Ei ole väliä, mitä nuori sanoo. Ainoastaan pahat teot jätetään valoon. Tom Kokko riivi, peace. Se jätkä teki räppiä, että se sai vähemmän tuomioita. Se kopioi, tietsä, Youngboy, NBA ja näitä, tietsä, jenkkiräppäreet, ketkä tekee tällaista, kun ne tekee räkisrikoksia. Et pääsis vapaaksi, tietsä, helpommin kuin muut niiden rikoksista. Tyhmästä päästä kärsii koko kroppa. Muistakaa Manun tipsit aina. Okei?
Asioista pitää ottaa vastuu. Jos sä teet juttuja, niin sun on pakko kantaa vastuu siitä. Ei pidä tehdä jekku, jos ei kestä koppi. Peace. Tai kakku. Peace. Lastensuojelulaitoksissa pahoinpiteli ohjaajia. Räjäytti venevajan. Hajoitti laitoksen autoja. Piti ohjaajia pantti vankeinaan. Poltti kokonaisen kerroksen laitoksesta. Päätteeksi toimittaja selittää koko käytöksen. Kokko oli kiukkupäinen koti-ikävä potiva lapsi aivan liian isossa kropassa. Diipi. Kokko itse perustelee käyttäytymismallien yleisesti. Okei, katsotaan miten se perustelee. Tiesi mitä tein, mutta en osannut välittää. En halua satuttaa, mutta mieli miestä vahvempi. Tom koko räppiriimityksiä. Anteeksi annun paikka. Hän syyttää myös elokuvamaailman luomaan harhaelämää. Anteeksi annon paikka. Kysymysmerkki. HSN jutusta huokuu, että Kokko on olosuhteiden uhri. What the fuck? Kokon omista selityksistä käy ilmi, että hän kokee valtion ymmärtäneet hänet väärin ja kohdelleen häntä väärin. Valtio on tehnyt hänestä sellaisen kuin hän on. Valtio on pilannut hänen. Eli se syyttää valtio siitä, että se vittu hakkaa ja kidnappaa homoja ja hakkaa raukkomaisesti ihmisiä. Onko vastenmielinen räkis pelkuri? Valitettavasti jutussa ei avata, miksi Kokko ajautui jo lapsuudessa väkivallan ja rikolliselle tielle. Yllättäen hän itse antaa kuvan, että perhe on ollut enemmän tuki kuin turmion suistaja. Äidille Kokko on aina ollut pullaposkipoika ja hän haluaisi tehdä äitinsä ja muut perheensä ylpeäksi hänen teoistaan ja musiikillaan. Voi raukkaa. HS ei kerro tarkemmin, miksi Kokko on rakastavasta perheestä huolimatta olosuhteiden uhri. Onko siinä jotain taustalla? Onko hän pienenä hyväksi käytetty, koska tutkimusten mukaisesti 80% nuorista pojista, ketkä tekee rikoksia, on nuorena hyväksi käytetty tai seksuaalisesti ahdistettu. Tämä on deep. HS kertoo, että Kokko oli jo aiemmin vankilassa. Okay? Sitten hän oli vuoden vapaana. Nyt hän on uudelleen vankina. Ollessaan edellisen kerran vankilassa Kokko pahoinpiteli vankitoverinsa vankilan virkistyshuoneessa. Diippi, tää on se muut juttu, kuunnelkaa. Pahoinpitelystä on aiheuttanut uhrille aivoruhja painottuen oikealle otsalohkon alapinnalle sekä molempien ohimolohkojen pinnalle. Lisäksi niukka traumaattinen lukinkalvolainen verenvuoto, oikealla kallon murtuma ulottuen kallon pohjaa korvan lokeroston seutuun, jonka seurauksena uhrille on aiheutunut keskivaikea aivovamma ja oikean korvan kuulun menetys loppuelämäksi. Tyyppi jäi kasviksi Kokon vittu pahoinpitelyn syytten takia. Kun Kokko pääsi vuodeksi vapaalle jalalle, hän ja hänen kaverinsa menivät ja ryöstivät ja pahoinpitelivät 3 homoseksuaalia Helsingissä. Uhriksi joutui ravintolaillan jälkeiselle jatkolle tekijöiden entuudesta tuntematon mies. Uhri pahoinpideltiin ja sidottiin aloille lakanalle ja hänen omassa kodissaan Vantaalla. Ryöstön päätteeksi uhrin tililtä nostettiin 3000 euroa. 2 muussa ryöstössä tekijät loivat yhteydet uhreihin seurahakuilmoitusten avulla. Sidotuksia ja ryöstetyksi joutui mies, joka vastasi chattipalveluun. Okay? Nämä meni homo-chattipalveluun ja hoiti jengiin. Vielä samalla viikolla Kokko ja hänen kumppani syyllistyivät tismalleen samalla kaavalla toteutettuun törkeään ryöstöön ja törkeään vapauden riistoon. Uhri oli vastannut chattipalvelun jätettyyn seurahakuviestiin, jossa haettiin herrasmiestä seksiin. Liittyneen viestittelyn jälkeen hänen kotinsa Helsingin saapuivat vierailemaan Kokko ja hänen kaveri. By the way, mä oon ollut se kaverikaat, että samalla osaston sörkässä se vaikutti ihan normaalit ja järkevät. Se katsoi sen tekoon. He olivat siirtyneet makuuhuoneen puolelle ja hänelle oli ensimmäisenä sanottu, että leikkitä, että tämä on ryöstö. Eli Kokko oli alasti se tyyppi, antanut sille suihin, hipelennyt se kulli, sit sanonut, että leikitä, että tää on semmonen fetisleikki, että tää on ryöstö. Uhri kädet ja jalat sidottiin myös tällä kertaa. Ryöstäjät saivat väkivaltaa käyttämällä ja puukolla uhkaamalla hankittua kortit ja tiedot, joiden avulla uhrin pankkitililtä anastettiin 8000 euroa. Ja myös ryöstettiin erilaisia kultaketjuja ja sen omaisuuksia sen kotota. Peace, Manu tipsi. Oli kunnia tuoda tää homma valoon. Nyt te tiedätte, Tom Kokko ei tuu ole stara. Se on vankilamaailmassa tunnettu rotta ja rikollismaailmassa homohakkaaja ja vitu skitsahtanut pieni paskiainen. Peace, seuratkaa mua please YouTube-kanava. Tää on Manu tipsi. Pitäkää huoli omista asioista.
Älkää puuttuko mikä ei kuulu teille. Ja by the way, tehdään vielä vihahallinnan ensimmäinen askel. Mitä tuossa meni väärin? Mitä olisi voinut tehdä erilainen? Okei, meni väärin. Ahneus, viha, ylpeys. Okei, se halusi päästä helpommalla suosioon. Se halusi tehdä jotain 3 tyhmää rikosta ja päästä suosioon. Älä tee väkivaltaa ihmisille. Älä yritä väkivallalla päästä ihmisten suosioon. Älä yritä pelottamalla ihmisiä päästä ihmisten suosioon. Suosio pääsee sydämen kautta. Valloon. Ainoastaan rakkautta. Peace. Älkää tehkö tollasia. Vankilassa on paha olla. Mä olin henkilökohtaisesti 6 vuotta, 4 kuukautta ja menetin sen ajan mun elämästä. Ja aika on tosi arvokasta elämässä. Älkää tehkö tollasia juttuja. Nuoriso, avatkaa silmänne. Toi ei oo elämää. Peace.